Eli tosi jääs, tosi kylmä. Han Solo, yo. 1 mä oon gangsta, 2 mä oon gangsta, 3 sä tiedät, että mä oon gangsta, 4 en oo vesi selvä, 5 on poltettu hiisi, 6 teettää kaiken uusiksi, 7 spliffi jo huulit, 8 sytytä sativa 9, pala myös indika 10, oli vasta mankas, Memphis gangsta paska, siksi menee sujuvasti, 11 tujuu hatsi, tekee tästä mielipuolen, jäämiel sötsi kunnes kuolee. Ja kun kello lyö 12, kysy paljon kello on 420 ko, saa siis pajautella jo 13 tunnin päästä kattoo kelloa. Ai vasta tunti mennyt, ei oo pelkoo, ettei olis ajoissa, keikkapaikalla pajoissa. Silmät saattaa ollakin, koska ei dikkaa valoista. 14 ketolaa, pitäis pystyy kadottaa, puolet laita kielen alle ja loput voi vapottaa. Okei, nyt mä oon valmis. Oliks se keikka tavasti jal vai ääni vallis? 15 minuuttia, et pitää soundcheckaa. Jos oisin ollut intis, ois ollut vaan Esa-Pekka. Mä oon hyvä flekkaa. Eli pistä pala, sä voit tulla testaa. Anna mulle joo, peli näytä miten se katoo. Silmän kääntötemppu eli aivan himmeä haloo. Halo? Kello 16 lyö, mut kaikki ei oo kohillaan. Täällä on keskiyö, joku pummi multa kohibaa. Se laittaa miettii, että 4 tuntia sit kun laitoi liekkiin, että tää pitäis olla sama päivä vieläkin. Vai meniks just 17 tuntia tossa noin vaan ilman vettä? Suhteellisen sekava olotila, 18 tuntia tää koko liha. Tunnettu myös nimellä VYÖ-VLI, 18 tonnia. Laittaa kultahampaisiin 19 zombie. Eli pyövelin satue, tulee sun bileisiin kutsumatta sapue. Ottaa mukaan jääkaapi, ottaa mukaan booli, ottaa mukaan muijat, pyöveli on ballin. 21-vuotias eukokantaja, Wacky MC, sun ei kannata, koska 21-vuotias pallottelija, tennisvalmentaja, ei mikään aloittelija. Eli kohtuu hyvin pysyy pallo jalas, Wacky tämset ei oo samas palloa takas. Meikä jäbä näästi tää pianos, pyöveli mikkikopis. Kesä 2016 Suomen takan, avaa ovi, me tsekkaa. Ota kassu messi, pistä pumppaa. Kuluta puhki, osta uus. Kuluta puhki, osta uus. Näin on. Visio tulos, visio. Yeah. Ne tietää, näin on. Junteis tuntei, baby. Juntei, bluntei. Ei mitään muuta. Koko kesä junteis tuntei, bluntei, baby. Ai, yeah.